taputtelut ja yhdessä patotteet, mikä ihme rumi. Semmoinen sampeli ruma hahmo sieltä tulee vaan keskellä päivää. Ihan outoa. Kyllä oli taito. Siinä oli tosi reissu. Ja käyt katsomassa koiran kanssa sillä rinkeä. Saa sieltä Kusikosta ja kävelet ihan kelkan vieressä. Tommosia rumia. Nyt laitetaan. Suva. Tule vaan. Minä menin ihailemaan vaan tätä koiraa, enkä muista sanoa, että saat tulla. Sellaisia Einstein-ominaisuuksia näyttänyt, että se jonkun verran kyselee sulta kyllä. Että se luottaa, että mamma hoitaa ne pahat paikat. Että se kelkallakin näki, että sillä olisi tehnyt mieli niin kuin itse, mutta sen aina piti vähän kysästä, että onko tämä nyt mamma ihan ok, että mä teen sitä tai näin. Mutta kuitenkin niin kohtuullinen on ihan hyvä arvosana. Sitten terävyys +3, kohtuullinen ilman jäljelle jäävää hyökkäysalue. Ei siinä hirveästi tuossa seinässä totta ollut. Mutta kyllä se yritti äänellään pysäyttää hyökkääjän. Ja sitten mikä tärkeintä, niin ei ollut sitä jäljelle jääviä hyökkäysalueita, että sille pystyy ihan selkänsä kääntämään, ettei tarvinnut pelätä, että se nappasee takapuoleen kiinni tai muuta. Puolustushalu, niin siinä kans +3 kohtuullinen hillitty.
näki kans sen, että se niin kuin pakitti sinne taakse, mutta yritti sieltä puolustaa tai ottaa kantaa, että se tietenkin luottaa siihen, että laumanjohtajahan yleensä nämä hommat tekee, mutta kun sä siinä oot passiivinen, niin kai hänen pitää sitten ottaa ja yrittää omaa versiotansa tarjota, että näkee sen, että se on tottunut siihen, että luotettava laumanjohtaja hoitaa homman. Ohjaajalta tulee neuvot. Kyllä, että se on tietenkin näinhän se kuuluisi aina tietenkin periaatteessa olla, mutta kun tässä katsotaan koiran toimintaa eikä sitten sitä opetettua, niin se aina tekee pientä ristiriitaa sitten koira. Taisteluhalu sitten, niin sekin oli +2 kohtuullinen, kyllä se tykkää leikkiä, mutta tavallaan se, että jotta se saisi suuren, niin sen pitäisi vielä pykälää enemmän vastustaa sitten kelkalla ja noissa muissa ärsykkeissä näkyä sitten se taisteluhalu, että sitä pitäisi olla muuallakin kuin vaan tässä leikissä. Että oikeastaan unohtaa se sulta kyseleminen niissä kohdissa. Ja tosiaan toi, että tämä alkuleikki mikä on, niin se on oikeastaan vaan niin kuin lämmittelyä. Että siinä ei niin kuin oikeasti, niin silleen sen todellisen koiran sisäänrakennetun taistelutahdon kanssa on kovin paljon mitään tekemistä. Että kyllä se, jos koiralla on suuri taistelutahto tai erittäin suuri, niin kyllä se näkyy näissä muissa osasuorituksissa. Että tuossa leikissä oikeastaan nähdään vaan se, että onko sille opetettu sitä leikkiä vai tuleeko se oikeasti sieltä taisteluhalun kautta. Hermot, +1 hieman rauhoitat, kyllä tuokin kuorma auttaa niistä tempuista ja varsinkin se, kun sä et sille saa sanoa mitä, niin se näkyy siinä. Että sellaisessa tulee se, että apuva, hei saaks mä tehdä, toiminko oikein, että näkyy sellaisena pienenä epävarmuutena sitten. Temperamentti, että se ei ole ihan yhtä sählä kuin nuo 2 edellistä oli, mutta kyllä tämäkin meni tuohon arvosanaan erittäin vilkas, eli tälläkin oli sitä, että se välillä hajaantuu se sen huomiokyky, että se ei ihan koko aika pysynyt siinä jutussa kiinni, mitä niin kuin tapahtui. Et seinälläkin sen näki, että se niinku katteli vähän niinku muualle siinä, että se yritti vähän niinku sulkea vähän poiskin siinä sitä, että pikkasen häröilee se huomiokyky ja tarkkaavaisuus. Kovuus sitten, eli muistipuoli, niin +1 hieman pehmeä, mutta tämä ei ole pahasti pehmeä. Eli se aika hyvin kuitenkin niin luottaa siihen, että kun tästä on jo kerta selvitty, niin kyllä tästä toisenkin kerran ohi pystyy menemään. Että se näkee, että sun kanssa sillä on hirveän hyvä suhde siinä mielessä, että te olette voittamaton parivaljakko, kun te teette yhdessä noita hommia. Sitten luoksepäästävyys, että se on ihan paras mahdollinen, eli +3 hyvän tahtoinen luoksepäästävä avoin. Sillä ei ole ongelmaa siinä alkuhaastattelussa, ei missään hyökkäysten jälkeen, ei missään tilanteessa. Että tuolla pimeäseen huoneeseen päästettäessä se oli hyvin lunkisti siinä, että sille ei tullut yhtään mitään sellaista, että mä rimpuilen tässä tai muuta. Että hyvin luottaa siihen, että vieraidenkin ihmisten kanssa voi olla. Että se on monelle koiralle aika ahdistavaa, kun kaulapannasta pidetään kiinni vieras ihminen tuossa ja viedään se pimeeseen, mutta tällä ei ollut sellaista ongelmaa. Ja sitten katsottiin, että silloin korvissa vikaa, että ei ole kuulo noin niin kuin kauhean hyvä, kun ei se noihin laukauksiin korvaansa oikein lopsauttanut, mutta se on täällä tosiaan 3+ laukaus varmaan, että oikein hyvin se ne laukauksetkin otti. Ja pluspisteitä saatiin 144, miinuksia ei tullut ollenkaan, että kaikki saa viedä pois.